Krista Siegfriedst, päivää. Päivää. Sä oot tänään UMK on viides vuosi ja sä oot nyt ollut käytännössä joka kaudella mukana, niin mikä on ollut kivintä? Kilpailla, juontaa, vetää väliaikanumero vai joku muu? Oi, kaikki on ollut tosi kivaa, mutta totta kai tietysti se UMK:n voitto oli kaikesta siisteintä. Mutta on tää juontaminen kyllä ollut tosi hauskaa, että kiva, että mä saan olla mukana. Mä tykkään UMK:ssa, se on hauska karnevaali. Mitäs ensi vuonna sitten? En mä tiedä vielä, katsotaan mitä tapahtuu ensi vuonna. Sä karkasit myös Ruotsiin tuossa pari viikkoa sitten, niin sä oot nyt käynyt Suomen ja Ruotsin, niin onko joku Puola ensi vuonna sitten vai? Jaa, tai ehkä San Marino, koska se on niin pieni paikka, että siellä voisin ehkä sitten. Ja siellä on myös hyvä sää ja näin, niin sinne ehkä voisin mennä seuraavaksi. Mitäs sun kevät tuo tullessaan tässä nyt? Sulla on uusi biisi, tuli toi Faller Ruotsin karsinnoista. Kuullaanko sitä Suomenkin mestoissa? Joo, kyllä, jos yleisö haluaa kuulla sen. Että se Melodifestival oli ihan mahtava kokemus ja mun tavoite oli se, että mä haluan niin kuin päästä Ruotsin markkinoille. Ja nyt mä pääsin ja sain hyvän alun siellä ja nyt mä teen sitten paljon juttuja sielläkin. Että mulla on kai viikon päässä iso TV-esiintyminen siellä ja näin, että niin kuin hommat etenee sielläkin. Ja sitten mä tietysti teen paljon keikkoja Suomessa nyt koko kevään ja kesän myöskin. Millainen TV-esiintyminen? Mä en saa varmaan paljastaa vielä, mutta se on siellä Ruotsissa. Onko sinne päin sovittuja keikkoja? Joo, jotain keikkoja. Siis mulla on nyt niinku keskustelut vähän vaiheessa siellä, että katsotaan mitä tapahtuu ja minkälaisia ovea on nyt avannut tämän Melodifestivaalin jälkeen. Että odotan innolla, että mitä kaikkea siellä tulossa. Suljetko ihan pois sen jo? Eli et varmaan sulje, mutta että olisit Suomen edustaja vielä joskus, tai toivoisitko sitä, ja ootko tehnyt biisejä? Mitä ajattelet? No en mä oo miettinyt sitä, että nyt mä oon voittanut UMK:n kerran, edustanut Suomea ja nyt mä oon juontanut UMK:n. Ehkä se tuntuisi vähän oudolta mennä nyt takaisin siihen kilpailemaan, en mä tiedä. Mut never say never, mutta ei. En mä tiedä, en mä oo miettinyt sitä asiaa. Mitäs, alatko sä nyt tähän niin kuin enemmänkin musiikkia ruotsiksi siellä päin vai jatkatko sä tuolla englannin kielellä? No kyllä mä teen englanniksi, mutta voisin myös tehdä niin kuin Ruotsissa ruotsiksi, kun on kuitenkin mun äidinkieli, niin on kiva tehdä popmusaa ruotsiksikin, että voi tehdä sekä että. Nyt me tehtiin suomeksikin jo, kun me tehtiin tämä juontoharjoitusbiisi Roopen kanssa, että... Niin, mitä just, että Suomessa sit suomeksi, että sä olit siellä Tähdet-kisassa viime vuonna ja siellähän meni oikein hyvin noin suomenkieliset vedot, niin teetkö sä niinku... No en mä oikein tiedä, mä en oikein, jos mä oon ihan rehellinen, mä en oikein tiedä, mitä nyt tapahtuu, kun mä olin siellä Ruotsissa ja tein siellä ruotsiksi, että mulla on niin paljon biisejä tehty, että nyt mä en vaan tiedä, että missä järjestyksessä julkaistaan ja missä ja näin poispäin. Milloin se toinen levy nyt tulee, kun tää on nyt varmaan 7. kerta, kun mä tätä niin kysyin, ja se ei ole vieläkään tullut. Niin, se ei ole tullut sen takia, että nyt kun mä tein se ruotsinkielinen biisi, ja se olisi tosi outo, jos mä olisin, tiedätkö, laittanut ulos englanninkielisen levyn ja toi ruotsinkieliset sinkut niin kuin samaan aikaan, että sen takia tää on nyt iso kysymysmerkki mullekin, että miten tapahtuu seuraavaksi. Eli millä kielellä se tulee? San Marinoksi? Ehkä. Onko siellä San Marino? Onko se kieli? En mä tiedä. Jos Suomi voittaa Euroviisut tänä vuonna, niin haluaisit sä juontaa ne itse isot spektaakkelimeiningit sitten täällä? Ehdottomasti, koska mä osaan englantia tosi hyvin, niin mun mielestä mun pitäisi juontaa sitä. Mä olisin hyvä juontaja englannissa. I know it. Ja sä selvisit jo suomenkin kielestä tossa. Niin, mä sen niinku ruotsia, suomea, enkkua, norjaa, tanska, whatever. Kaikki onnistuu. Kenenkaan haluisit juontaa? Onko se Roope vai pistäisitkö vaihtoa? Roope on ihana kumppani, kyllä. Roope on tosi hauskaa, kiva tehdä töitä Roopenkaan. Ehdottomasti. Minä ja Roope. Entä jos hän ei ehdi, niin onko joku muu, kenenkaan voisit? No varmasti on paljon hyviä vaihtoehtoja, mutta kun en mä oo miettinyt sitä vielä. Joo, katsotaan sitten, että jos se tapahtuu joskus, että Suomi voittaa Euroviisut uudestaan. Toisaalta eihän sen tarvitse olla Suomi, että sähän nyt voit mennä tuonne muidenkin maiden kilpailut juontamaan. Että... Totta. Tää tulee ulos vasta nyt, kun kilpailu on jo päättynyt, mutta kuka on sun lemppari?
No en mä voi sanoa sitä nyt, kun mä oon mukana tässä UMK-tiimissä. Mutta voi sanoa vaan näin, että mun mielestä on paljon hyviä ehdokkaita. Ja olen ihan varma siitä, että saadaan hyvä edustaja. Lähetä terkkuja vielä kaikille sun kannattajille ja faneille ja ystäville ja sukulaisille. Moi kaikki ja mä toivon, että nähdään keikoilla pian. Pusuja teille kaikille. Mua.